No kerropa, miten olet päätynyt Kertojen ääni podcastin toiseksi juontajaksi. No Kertojen ääni podcast on siinä mielessä hauska kapista. Se on yksi Suomen ensimmäisiä kirjoittamiseen, luovuuteen, kirjallisuuteen keskittyviä podcasteja. Aloitettiin loppuvuonna 2016 muistaakseni. Ja ihan ensimmäiset jaksot tehtiin meidän makuuhuoneessa. Ja hyvin pienestä lähdettiin liikkeelle. Ja se lähti oikeastaan, jos mennään askel taaksepäin, niin mennään siihen, että työmatkalla kuuntelin valtavan paljon podcasteja. Ja tykkäsin sitä mediasta, että on, kun ajan jonnekin tai teen jotakin, niin pystyn samalla oppimaan jotakin. Kuuntelin paljon vaikka social media, mikä se on, Examinerin podcasti, ja pyykkäsin, vein pyykkitupan tavaraa. Ja tykkäsin sitä mediasta ja sitä tuli mieleen, tietenkin joka paikassa sanottiin, että podcast tulee. Ja jos et ole jo aloittanut vuonna 2016, niin olet myöhässä. Niin meistäkin tuntui silloin, kun me aloitettiin, että me ollaan vähän myöhässä. Mutta näin jälkikäteen ajateltuna, me oltiin aallon pohjassa melkein. Se aallon harri tuli sitten perässä. Ja niin, miten päädyin sitten toiseksi juontajaksi. No sehän on kaunis rakkaustarina, että olisi voinut olla myös monologin podcast, mutta uskoisin, että esimerkiksi tämä haastattelu olisi ehkä hiukan erilainen, jos tekisin sen yksin.